No niin, nythän se on asennettu kamera aattoon siihen. Siinä testataan sitä. Joo. Siinä se nyt kuvaillaan sitten jatkossa. Jatkossa kun aatolla ajetaan, niin kamera on siinä. Oikein hyvä. Nyt se on siinä suorassa ja näin. Kylläpä passi. No, ei mikä se sieltä tullu. Joo, me ollaan täällä poikin kanssa aatolla. Huomaat, että nyt korostetta, että emme ole oikeasti ajamassa autolla, vaan olemme täällä pihassa. Ettei joku tule sanomaan taas, että ajoit autolla ja lapset oli takana. Ei. Niin, ollaan täällä pihassa, kotipihassa autossa. Aina pitää selventää tämmöiset asiat, koska siihen ei kovinkaan monta sekuntia mene, kun joku sanoo, että ajoit autolla ja lapset ei ollut turvavöissä. Joo, eikä sitä perjantaihinkin jotta suha tässä pieto. Nyt mennään jo illassa, kello on 18.40. Toivottavasti minä osasin tälle iltoon teille vielä videon linjalle. Kamera on tosiaan siinä nyt uudessa paikassa. Minä laitan se siihen, että se kuuluu tuosta edestäpäin. Nuoma kamera seuraa minun liikkeitä kaiken lisäksi. Teki se kiurupetilläni Marko 3D-tulosta, ja joka harrastaa 3D-tulostusta, niin teki uuden toisen tuommoisen telineen mulle, niin tosiaan on mennessä ja aatossa omaa nyt, niin ei tarvii vaihella niitä. Ja tänne on oikein savovesi kaos ja ihan hyvin alako syönti ei ollut paras, mutta kyllähän sitä kuhia tuli kaivettua ylös, että eka reissu ja heti nasaati. Korkki aukes. Siitä se lähtee ja varmaan tuossa alakuviikossa minä tiedän vielä yhden reissu. Miten tarpeessa, no oli vielä niin tuulinen keli, että enköhän se drone. Minä ehdottomasti tarvitsen drone-pätkää siihen kansan, niin minä alakuviikosta sitten niin maanantaina käyn toisen reissun ja sitten varmaan sua jakso. Kauden avausjakson tehty. Joo, nyt on käyty Go-marketissa. Se on sunnuntaina äitinpäivä. Onnes olkoon kaikille Suomen äidille etukäteen. Vaimolle tilasin tuossa äitinpäivän lahjassa, niin mitäs muutakaan kuin äitiysvaatteet. Se kun alkaa raskas edetä, niin siinä ei sovi mitkä vaatteet vielä. Sijoittuu vähän erikoisvaatteita sitten, mutta äitiysvaatteet. Semmosia tilasin lahjas ja kyllä se tietää, kun se aina utelloo sitten, että etukäteen, että mitä on ostettu. Näin nikkästi. Mutta on se raskas, niin kun miettii, että kun siinä pöllähtää, niin roppa aina levälle, niin vaimokki on joka kerta sitten raskaven jälkeen niin puottanut sen 20 kiloa enemmän painoa, että jotkuthan jääb sille tielle, kun ne kerran synnyttää, niin kaikki kilot ja sitten mitä on kertynyt, niin roppa, mutta vaimo on nyt, se on viides kerta. Viiden kerran. Tiesittekö ihmiset, että sitten kun viides lapsi tullut, niin sitten ei ole enää pimppi eikä enää, vaan sitten on vittu. Näkis on vittua sitten. Niin se vaan. No, uskomattomia juttuja. Pääs se vitun makku kohta.